Eli siis hello ihmiset, kesä on tulossa, joten mä ajattelin, että mä teen tällaisen, että on tällainen oma idea. Kukaan muu ei ole koskaan keksinyt mun mielestä täältä, niin mä tekisin tällaisen kesäämpärilistan. Ja se on varmaan toisilla mennyt, okei, tää ei oo mun idea. Se on varmaan toisilla YouTubettajilla siis mennyt vähän silleen varmaan, että ne on kysynyt niinku seuraajiltaan, että mitä niitä pitäisi laittaa sinne. Mutta koska, kuten varmaan kaikki tietää, mulla ei ole seuraajia. Ja keneltä kaikilta mä tätä kysyn, mä en kyllä itekään tiedä. Joten, mulla on kynä, mulla on paperi, tää on vihko. Jos et huomannut. Mä aion tehdä itselläni nyt 10 kohtaa, minkä mä kirjaan tähän ylös, että mitä mä teen kesällä. Niin se mun mielestä menee. Mä en osaa tehdä 4. Vittu nää paskoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nää on kyllä hienoja. Mun mielestä ainakin, en mä tiedä näitä tästä. Ensimmäinen olisi ainakin niinku, no me lähdetään road tripille. Se on niinku tiematkalle. Tai englannista suomeen ei oo kovin hyvä mulla. No en mä tiedä, pitääkö sitä listaa siihen, kun me mennään sinne muutenkin. Listataan nyt ensimmäiseksi. Näin. Seuraavaksi ainakin mä haluun Lintsille. Mä en viime vuonna käynyt. Mä käyn edes Särkänniemessä viime vuonna, joten mun on pakko nyt päästä ainakin Lintsille. Ja itselläni haasteeksi mun pitää mennä kummitustaloon. Ja tälleen selvennyksessä mä en tykkää yhtään mistään kauhujutuista, en leffoista, en pimeästä. Joten Linnanmäessä voittaa niinku 2, jos mä nyt teen sen sitten. Varmasti kirjoitan ne uudestaan puhtaaksi, koska mun käsi on vähän kamalaa tälleen. Sitten. Peneily. Pitää päästä peneilemään. Hyvä. Sitten. Mä tykkään kalastaa, mutta mä nyt en varmaan laita tähän sitä, koska ei se ole sellainen juttu, mitä pitäisi tehdä nyt kesällä. Eli siis mulla on nyt niinku 4 juttua tässä. 5. Mä en oo koskaan valvonut niinku 24 tuntia putkea. Se voisi olla kesällä aika hyvä. Mitä mä kirjoitan tähän? 24H valvo. Sitten. Me sovittiin tän mun kaverin kanssa. Me tehdään tää kummatkin. Ja mä aion varmaan kuvaa tän. Mä aion varmaan kuvaa nää kaikki. Eli siis me ollaan 1 päivä kokonaan ilman kännykkää tai mitään teknisiä laitteita. Siis silleen totta kai käydään vessassa ja niinku kaikki tällaiset sähköiset, mutta ei niinku mitään sosiaalista mediaa. Miksi mä en kirjoita pöydällä? Okei, jos mä kirjoittaisin pöydällä, niin sit se näyttäis varmaan tältä. UFO-pornoa. Eli ihan hyvä, että mä seison. Mulla on nyt jo 6. Mä oon aika hyvä tässä. Helsinki-päivä. Selitän kohta. Eli siis me lähdetään kaverin kanssa, taas tää sama kaveri, joka oli se ollut reissussa mukana. Lähdetään sen kanssa päiväksi Helsinkiin. Niinku vaan käppäilee ja silleen kattelee, että jos sieltä löytyy jotain kivaa uutta. Mä oikein paljon käyn Helsingissä. Tää on tosi vaikeeta ja arvatkaa, ketä ei oo taaskaan tehnyt käsikirjoitusta. This guy. Mä jätän silleen, että jos mulla oikeesti on jotain seuraajia nyt, kertokaa mulle 2, mitä mä teen. Jos paljon ihmiset sit laittaa näitä, että tee jotain, niin mä sit valitsen sieltä parhaan. Eli siis mun pitäis päättää vielä 1. Ja se ois niinku... Mä katson kaikki Hobbitit ja Taru Sormusten herrasta putkeen. Ei unta. Ollenkaan. Eli siis... Aurinko paistaa tolleen kivasti. Tässä on nyt nää kaikki. Okei, nää ei näy. Se oli sumea, koska mä en jaksa tarkentaa. Eli siis... Teille, voi helveti. Eli siis teille jää nyt sitten 2 juttua, mitä teidän pitää laittaa alas kommentteihin, että mitä mä teen vielä kesällä. Laittakaa sinne kommentteihin, niin mä sit päätän sieltä parhaat. Eli siis se nyt oli silleen vielä, että jos mä en saa näitä tehtyä kaikkia kesän aikana, mikä tarkoittaa siis mun kesälomaa, joka on 3 viikkoa, koska mä oon vieläkin töissä. Jos mä en saa niiden aikana tehtyä näitä kaikkia, niin mun pitäisi olla joku rangaistus. Te saatte laittaa kommentteihin kanssa, että mikä se sit ois. Se on just joku perus, että kaada vettä niskaan tai... Okei, mä en keksi muita rangaistuksia tällä hetkellä. Mutta te saatte laittaa sinne, laittakaa ne 2 juttua vielä, mitä mä teen kesällä. Ja sitten se rangaistus vielä, että mitä mulle käy, jos mä en saa tehtyä niitä kesällä. Tää oli varmaan nyt sit taas tässä. Nähdään ensi videolla ja silleen... Hei hei!